tuota päivää, hyvät naiset ja herrat. Mulle käy tässä niin, että minä joudun keräilemään itseäni ton Reijon runonlausunnan jälkeen sen takia, että siinä on mies, joka on paneutunut hiukan fonetiikkaan. Fonetiikka on suomen kielen ääntämistä. Eli jos haluaa viedä sanansa ihmisille niin, että ne ymmärtää kuulemansa, niin tuolta se pitäisi kuulostaa. Joo. Sanonko minä, että minun nimi on Esa Niemitalo? Minä kuulun sukuun sillä tavalla, että minä olen syntynyt tuossa Pynttärin torpassa, siinä Maijan ja Matin Niemitalon torpassa 69 vuotta sitten. Ja sitten minut on viety 2 viikkoa vanhana siitä tuonne Vimpeliin, baarin tuolle sinne. Minun äitini Daisy Maria on ylinen sukuja ja Mustalta purolta niin kuin syntyisi. Eli Hallapuron Mustalta purolta. Ja sitten minut on viety Pihtiputaalle sinne, mihinkä Laakuksen panssaridivisioona hajotettiin. Panssaridivisioonan sotilaat. Ne hajotettiin sinne mettiin. Siellä oli paljon valtion maita ja sielläpä minä sitten kasvoin tämän kokoiseksi. Lähes, joo. Mulla on käynyt sillä tavalla elämässä tuuri, että pääsin heti 13-vuotiaana pois koulusta. Ja sitten pääsin heti kymiyhtiön Savotalle töihin. Ja sen jälkeen minä en ole sitten työttömänä ollutkaan. Elikkä minulla on ollut 2 työtä periaatteessa koko ajan. 3 työtä osin. Ja nyt minä täytän ensi vuonna 70 toivon mukaan. Niin minä aion vielä jatkaa tätä. Minä olen nyt 4 päivää sukuloinut tässä. Ja kohta rupeaa tuntumaan siltä, että minä olen saanut sukulaista tarpeeksi. Se on nimittäin sillä tavalla, että minä en ole koko elämässäni nähnyt näin paljon sukulaisia, kun minä olen nähnyt näiden 4 päivän aikana. Se sallikaa, että minä kerron ja vaivaan teidän päivänne vielä hiukan, mutta kun minä olen kasvanut ja käynyt kouluni Ruotsissa, periaatteessa ammattikoulutuksen ja merikoulun. Ja sitten minä 40, kun me muutettiin sinne Muurasjärvelle, silloin kun minä olin alta 4 vuoden vanha, niin mä luulin, että vain nämä minun 11 sisarustani ja se lähiperhe, että ne on minun niin kuin kaikki, mitä maailmassa on. Muuten ollaan yksin. Ja sitten minä olin 47-vuotias, istuin kannella Välimerellä laivan komentosillalla ja soi puhelin. Ja perämies sanoi, että satelliitin kautta tulee puhelu Ruotsista. Ja sieltä soittikin satelliitin kautta soitti. Jorma Höykinpuro soitti Vaasasta ja sanoi, että, tai kysyi ensin, että onko minä Esa Niemitalo. Niin minä, että kyllä minä olen. Ja sitten hän kysyi, että onko minä syntynyt 2.9.45. Niin minä sanoin, että kyllä minä olen. Niin sanoi, että tiedätkö, että sulla on äitin puolelta 56 000 sukulaista ja isän puolelta hiukkasen enempi. Ja se oli semmoinen järkytys minulle, että mulla meni kuukausia, että minä selvisin siitä. Mä olin miettinyt, siis sanon 1000 kertoja öisin valvoessani keikkamatkalla tai laivan kannella tai missä tahansa valvoessani. Ja silloin kun kaikki oli rauhallista ja mukavaa ja mitään ei tapahtunut, niin se on muuten laivan päällikön suurin toive. Toivottavasti mitään ei tapahdu. Tiedättekö sitä? Normaalisti ihmiset yksinkertaisuudessaan toivovat, että voi kun tapahtuisi jotakin. Laivan päällikkö toivoo täysin päinvastoin, kun ei vaan mitään tapahdu. Minä olin miettinyt, että kuka minä olen ja miksi. 1000 kertaa. Istunut hiljaa yksikseni ja
ajatellut, mikä se, mikä minun tehtävä, kuka minä olen, mitä varten. Ja sitten se pikkuhiljaa ryhtyi selviämään, että mihin minä kuulun. Minähän kuulun tänne. Niin se saa, ajatakaa tuossa, ei mikään, ei tökkää ajatus mihinkään. Siinä on 70 kilometriä tuonne horisonttiin. Ei minkäännäköistä tökkiä tule vastaan, jos saa semmoisen vähän isomman ajatuksen. Meillähän tosin, meillä, niin kuin meillä mustan puolen miehillä, täällä, mä oon niin kuin todennut, että tämä meidän puoli on niin kuin sitä mustaa puolta. Niin meidän puolen miehillä me ollaan pitkiä, mustia, hiukan tyhmiä. Siis vähempi ajattelevia, niin me ei harvoin saada niitä ajatuksia. Mutta jos se heti seuraavaan mäkeen tökkään, kun on saanut sen ajatuksen, niin se ryhtyy tympimään. Ennen mitään myöhemmin. Mutta meissä on yksi hyvä puoli, että me ollaan uskollisia. Minäkin olen ollut vain 3 kertaa naimisissa. Joko minä nyt laulasin meille sitä? On kukkuriksi syntynyt mä vainen, ja paljain jaloin kierrän maailmaa. Näin kerran unta joutsen taivahainen, kun antoi hetken kanssaan taivaltaa. Näin maat ja metsät, järvet, maani armaan, sen kaiken sini taivahalta näin. Tuuli lauloi laulujaan, sadun hohde peitti maan. Ihanampaa en mä missään nähdä saata. Ja laulun tämän lauloi mulle tuuli, on kaikkein kaunein aina oma maa. Niin moni muuta paremmaksi luulin, mut pettymyksen itsellensä saa. Ei missään taivas sinisemmin loista, ei missään hanki hohda kirkkaammin. Tämä paina sydämees, niin on taivas aina sees, ja sun taipaleeltas murhe kauas taikkoon. Te ette ole vielä siinä kunnossa, että kykeni sitten laulamaan. Niin päättyi juni, mutta vielä puoltan mä kohtaavani kerran joutsenen. Ja siihen asti unelmiini luotan, on helppo uneksia ihmisen. Siksi valjain jaloin onneani etsin, ja huolet laulullani haihdutan. Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen. Kerrotaan nyt. Elämä on ihana, kun sen oikein oivaltaa. Ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen. Mulla on 8 lasta kaikkiaan näistä 3 avioliitosta. Mulla on ensimmäisestä, 1, 2, 3. Ja sitten mulla on avioliiton ulkopuolella 2, joilla on eri äiti. Se on sen takia minä en ole ollut kuin 3 kertaa naimissa. Joo, saa taputtaa, jos tuntuu siltä, joo. Kiitos, Krista. Se on nämä lapset on niin kuin asia sinällään, kun niitä 8 on ollut. Täällä on minulla mukana semmoinen rouva Hiekkavirta, joka oli muuttanut itse asiassa
Minä kun viimeisestä vaimosta erosin, niin siitä nyt oli toistakymmentä vuotta aikaa, mutta lapset jäi siihen niin kuin pieneksi. Ja sitten rouva Hiekkavirta muutti lapsineen siihen toiseen päähän taloa, ja me yhdessä kasvatettiin lapsemme aikuiseksi. Ja todettiin, että se oli niin, kuin niin mukava juttu, että me ei nyt sitten jatketaan tätä yhdessä eloa. Ja hänen kanssaan on todettu se, niin kuin, että kun lapset on siinä 12, siinä esipuberteetti-iässä, niin sitä epäilee, että kasvatuksessa on mennyt jotakin pieleen. Sitten kun on 15-17, niin sitten on täysin vakuuttunut, että kasvatuksessa on mennyt kaikki pieleen. Sitten ne 25-vuotiaana ne muuttuu taas takaisin ihmisiksi. Näin se vaan menee, eikä sille voi mitään. Minäpäs laulan teille rakkauslaulun. Nyt uskollan, kun olen saanut selvitettyä rouva Hiekkavirralle, että en mene hänen kanssaan naimisiin. No, epäsovelias avioliitto, mutta näin on mennyt hyvin, kun nyt asutaan siinä ja näin toimii hyvin. Niin minkä takia sitä avioliitolla menee pilaamaan sitä semmoista hyvää yhteiseloa. Niin ajattelin laulaa rakkauslaulua. Ennen kuin minä lauloin tätä rakkauslaulua, niin minä jouduin joka kerta naimisiin. Nyt ei ole semmoista riskiä olevassa enää. Missä meren aallot, milloin hiljaa? Milloin riehuin myrskyisinä käy? Valikaksisi syöntä lemmen viljaa, mut lempitä ei maailmalle näy. Palvovat he rakkautta suurta, puhtaana kuin kilo auringon. Heillä arteena kalliina on lempi rajaton. Kaksi onnellista lasta auringon. Taivaan polta pilvet kiitää, ne ruusun ohteisina karkeloi. Syömet linnoin unelmien liitää, niin korkeana lemmen hymni soi. Saapuilta tuulet viimoin kylmin, ne syleilee myös lapset auringon. Mutta aina heillä suojana on lempitahraton. Kaksi onnellista lasta auringon. Kiitos. Mullahan on takana semmoinen toipuminen suuresta sydänleikkauksesta, eli 3 vuotta minä olen ollut kotona tekemättä justiin mitään. Ja halakoja tehnyt vähäsen ja semmoista, mutta ei mitään niin kuin keikkaa. Ja sitten harjoitellut pikkusen kitaralla soittamista, mutta ei kuitenkaan 6 tuntia päivässä, niin kuin tässä nyt on tässä muutaman päivän aikana joutunut välillä soittamaan. Niin mulla repesi eilen sormenpää tosta ja sen takia mulla tuottaa vaikeuksia saada kaikkia sointuja aivan puhtaana, mutta tää on niin kuin tämän ammatin varjopuolia. Se on joka ammatissa omat varjopuolensa. Eli siitä
Sille voi mitään, näin se menee. Minäpä sanotaan, ennen kuin sieltä on tulossa kohta semmoinen näytelmä meidän suvun elämästä. Ja minä otan yhden laulun vielä ennen sitä. Ja se on semmoinen, mikä oli silloin, kun minä olin nuori, niin se oli tunnettu laulu. Sitä laulu Höykinpuro Asseri, se oli muuten näitä Höykinpuroja, mitä täälläkin on. Elikkä toisin sanoen minun serkkujani. Ja sitä tätä meidän mustaa puolta. Miehet on pitkiä ja mustia, mutta ei tarvitse kumarella, kun kävelee. On ohtakkeistastuva orpopojan tie, tie pitkä ja mittaamaton. Ei koskaan kotilieden lämpöhön se vie, missä äitinin kehrännyt on. Vaan aina maailmalle, lainalattialle, oudon orren alle, kaunistan mä pään. Tule kanssani ja tanssi, orpopojan valssi, onnestamme unta näen. Mä oon orpona, mutten orjana. Miksi itken mä, kun onnestunta näen? Se on armun, siit on puolet sun. Tule tyttö ja se kanssani muun. Kuulassa kotikuusen kuiskehia, en äitini hymyä näe. En taatoni tarinoita talvisia, vaille mun arpani jää. Voi tule käymme rinnan, on tiemme ihanimman. Sulle kauneimman osan sitä suon. Tule kanssani ja tanssi, orpopojan valssi, onneksemme malja juo. Mä oon orpona, mutten orjana. Miksi itken mä, kun onnestunta nään? Se on armu, siit on puolet sun. Tule tyttö ja se kanssani muun.